Upea ilma. Hirmupakkaset 40-30 pakkaset on nyt ohi. Ja tänään oli vaan tuossa aamulla 11 astetta pakkasta. Nyt kun tuli aurinko esiin, niin no sitten laskiko -13. Mennään nyt pikku lenkki hiihtelemään. Mulla on nyt nämä lyhyet ja leveät OAC-sukset ja Jukalla on tuommoiset metsäsukset. Ne. On silläkin tämmöiset, mutta se on mieluummin vanhan kansan hiihtäjä. Niin, vaikka itsellä ei ole ikää, mutta ei ollenkaan. Niin. Lähdetään hiihtämään. Joo. Joo, portti. Portti. Sinne se meni. On kyllä hienot puut. Terve! Mitenkä sujuu? Ihan hyvin. Täällähän on vanha latu alla ja nyt tähän on tullut tämmöistä ehkä pari senttiä uutta vitiä pintaan, niin luistaa hyvin ja hyvä hiihtää. Ja kaunis keli, aurinko paistaa. Tässä sitä ollaan. Hiihtolenkki tehty. Tuolla jo kotikonnuilla. Edelleen hieno keli ja
kaikki viimeisen päälle. Suksi luistaa hyvin ja Mirmeli nauraa. Kauniit maisemat kyllä. Aha. Hienot. Eikä vettä missään järvellä eikä joella. No järvellä ei juuri käytykään, mutta joella. Täydellinen keli joka puolella. Hyvä on pito karvapohjasuksissa. Sinne se hävisi. Komea on puu. On. Tää on niitä rauhoitettuja puita. Joo, tää saa kaataa vasta ensi vuonna. Ei, sitä ei kaadeta ollenkaan. Ai jaha. Meidän rajapetäjä. Sinne se Mirmeli sukelsi puualle. Ja sieltä tuli esiin. Se oli hiihto siinä. Maistuuko? Maistuuko kaverit? Maistuuko? Joo. Hyvät kaverit, niin hyvät kaverit. Tässä on tämä meidän pikkukukko, tämä mustavalkoinen. Helmi. Yleensä munat on aina täällä 4. Joo, no niin, siellä on 2 kappaletta. Ja sitten tässä viereisessä 3. Joo, siellä on. Se on kyllä jännä, että se on aina niillä nämä suosikkipaikat. Ja heti kun laittaa uusia olkia tänne pehmukkeeksi ja lämmikseen, niin sepäpaikka ei sitten enää vähän aikaa kelpaakaan. Nyt on tullut hyvin munia, semmonen 8 munaakin on tullut päivässä. Mutta nyt on munaruokia syöty. Tuhkat pois. Tuhkat pois. Joka kerta tuhkat pois ja sitten tehdään uudet tulet. Onko me vähän niin kuin tiellä? Ei pahemmin, jos sä oot pahasti, mä siirrän. Tuossa nähdään, että tuossa on toi luukku. Tai missä ei ole luukkua. Kun puhuttiin viime videolla, kun puhuttiin niistä lämpötiloista uunissa, niin tuohan
oli mennyt ihan palasiksi kuumuudesta. Niin, vaikka se oli valurautaa, niin se oli haljen. Niin silloin täytyy aika kuumat olla. Jos semmoista uutta, niin ei varmaan mistään saa. Niin, eikä sitä saa laitettu paikalle. Niin. Ja peltistä ei voi laittaa, se ei kestä päivääkään. Ei. Näitä kuumuuksia. Siitä se lähtee taas. No niin, tässä sitä lähdetään kellariin. Korin ja perunaämpärin kanssa. Oli ensimmäinen ovi. Se oli niinku toinen ovi. Tai eriste. Sitten on kolmas. Nyt laitetaan jo valot päälle. Meillä on moderni kellari kuin valot. Otetaan tuo. Se oli 4. Nyt on tämmönen. Eriste on 5. Ja 6. 6 ovea. No niin, täältä otetaan muutama porkkana. Ne on täällä hiekan seassa. Ihan kovia ja hyviä, niin kuin eilen nostettu. Täällä niitä kerroksittain. Joo, yksi vielä. Ei sen enempää kerralla. Sisällä lämpimässä ne menee äkkiä valmis. Niin, ihan. Sitten otetaan perunaa. No niin, siinä on puikulaperunaa. Siellä on Timoa. Ja siellä on Annabelle. Annabellehän se on se meidän suosikkiperuna. Joo. Mutta kyllä Timokin on ihan melkein voi Timokin on sanoa ihan yhtä hyvä, mutta Annabelle se on se ykkönen mun Niin. mielestä. Puikulan jälkeen. Niin. Sieltä sitä otetaan. Tommoset kaikkein suurimmat niin jätetään uniperunaksi joskus tai sitten kaikki kerran semmosia suurempia. Hyvän kokoisiahan ne on ja meillähän on kaikki perunat. Me ei yleensä mitään pieniä perunoita panna erikseen, kun nykyään ei ole. Nokanoille keitetään perunaa, mutta aikoinaan kun oli ankkoja ja lampaita, niin silloin niille annettiin pikkuperuna. Joo, noi isot perunat hyvät siinä, jos tekee jotain niinku perunalaatikkojuttua, niin se on helppo kuoria, isoja palotella. Joo, ja keittoon ja näin. Meillähän oli aika pieni perunamaa tänä vuonna. No, kuitenkin perunaa tuli paljon. Historian pienin perunamaa. No ehkä juu, kuitenkin perunaa tuli hyvin. Tai ihan riittävästi meille, koska silloin 2 vuotta sitten, kun tuli 700 kiloa, No joo. niin se oli ihan
Silloin vähän myytiin ja annettiin Joo, perunaa oli pois. Se oli niinku liikaa taas se. Joo. Mut nythän ei joku pieni peruna. No niin, siinä on perunasta ja vielä muutama porkkana siihen päälle. Tämän verran on vielä jäljellä sitten viime vuonna säilyttyjä punajuuria. Joo, nyt otetaan siitä yksi. Ota tommonen isompi saman tien. No, okay. Tuolla oli kyllä. Ai tuommoinen iso. Niin, Okei. kertaa. Meinaat syödä paljon. Niin, mutta ei tarvitse taas hakea. Juu. Sitten. Ja sitten siellä on nuo kurkut. Kurkuthan oli tosi ongelmallisia viime kesänä. 3 taimet kasvati ennen kuin alkoi kasvamaan. Se, että mä aloitin sen silmäleikkauksen takia liian aikaisin hätäisesti, niistä ei tullut yhtään mitään. Mutta lopulta sitten harsojen alla. Ota siitä kanssa semmoinen iso. Noin, mutta onhan niitä kuitenkin tässä On. mukavasti. On. Siinä saa esittää nöyrää, kun menee. No niin, sitten rupeaa laittaa ovia kiinni. Joo, Kannattaa tulla pois. joo, mä tuun. Tää on vähän niinku kävis tommosessa pienessä lähikaupassa. Pois. Ovi kiinni. Lähikaupan ulko-ovi kiinni. Lähikaupan ulko-ovi laitetaan kiinni nyt. Noin. Tää on meidän lähikauppa. Eikä tarvinnut rahaa ollenkaan. Oho, meinasin pudottaa puhelimen. Älä purota. Molemmatko meinaat ottaa? Joo. Minä on vielä nuori ja vahva.